Mikkosi Viitasen kakikoulun. Nyt on jo iltava käsky, oli vasta päiväaamu. Mut aivan sama. Muistattehan kun viime jaksossa teimme noita Milla Makian harukkaleipiä. Tässä niitä on hyvää. Aivan sama, ei välitetä tuosta, aivan hyvä. Mutta nyt tänään meillä on viidakkosalaatti. Ja siihen tarvitaan 3 appelsiinia, 2 punaista omenaa, ihan punaista, ei mitään vihreää homeetta. 2 tuodetta persikkaa, hyi hitto, persikkaa on paha, mutta ei välitetä siitä. Kot, ei se häittää. Siis 2 tuoretta persikkaa, tai pieni tölkki säilöttyjä, jotain. No, aivan sama. 2 banaania. Banaani näyttää tältä. Mutta aivan sama, ei välitetä siitä. Desilitraa rusinoita. Rusinat on semmosia ruskeita paskuja. Ei se haittaa. Kakku. No, aivan sama. Sen 1 pussi kuorittuja hasselpähkinöitä. Suluissa 50 grammaa. Kakku. Mutta Marino, tee näin. Kuori appelsiinit ja halkaisee ne kahtia. Näin. Leikkaa puolikkaat pieniksi kuutioiksi. Niin siinä se näitte. Kuori omenat ja kuutioinnekin. Leikkaa siemenkota pois. Shh. Siemenet pois. Paloittele myös persikat kuutioiksi. Kuutio on niinku 4, ei ympyrä. Mut aivan sama. Kuori banaanit ja viipaloinne. Shh. Ette nähnyt lällällää. Mutta sekoita kaikki hedelmät ja rusinat puuhassa. Nyt on aivan pakko tulee sperma. Aivan sama. Hakkaa pähkinät liikkulaudalla ruoheeksi ja ripottele salaatin päälle. Aivan sama. Peitä kuulla lautasella tai alumiinifoliolla ja anna viilettää jääkaapissa ennen tarjoamista. Hyviä kakkuja.